ollaan täällä vesiaktiviteetissa ja just äsken pääsin kokeilemaan tommosta niinku isoa renkästä pyörää. Okei, onko sulla jotain muita hauskoja juttuja, mitä olette päässeet tekemään tänään? Joo, me päästiin kokeilemaan hengenpelastusta uimahallissa ja sitten me käytiin vetämässä köyttä. Koet sä, että sä oot oppinut täältä tänään jotain uutta tämän päivän aikana? No joo, oikeastaan niinku on oppinut semmoista niinku, just niinku siinä hengenpelastustaitoja jonkun verran. Ja sitten niinku ihan perusjuttuja tuossa köydenvedossakin, että kun oli niinku muun maalaisia, niin sitten semmoista yhteistyötä siinä. Onko täällä jotain muita aktiviteetteja, jotka sun mielestä näyttää tosi hauskaa, mitä sä et vielä päässyt kokeilemaan? No joo, itse asiassa mä haluaisin mennä kokeilemaan vesisataa vielä, täällä on aika kuuma, niin olisi aika mahtavaa. Ja ehkä olisi kiva päästä saunaankin kokeilemaan.